näkyvältä vielä lähtee hyvä avaus ja Jyp pelaa näyttöisesti, ai! Karalahti tyrmää Poukkulan, ei tule rangaistusta, toivottavasti Poukkula ei loukkaannut, mutta nyt on raju yhteen törmäys. Kerta kaikkiaan avojään pommi Jere Karalahti ja Poukkula on edelleen jään pinnassa, on kuitenkin tajuissaan, mutta nyt oli kyllä niin kova yhteen törmäys, että tässä on nyt pahemman loukkaantumisen ainekset valitettavasti. Aivan puun takaa pääsee Karalahti tulemaan. Poukkula juuri jättää kiekon ketjukaverilleen. Tuomaristo kokoontuu. Katsotaan, kumpikaan tuomareista ei nostanut kättään pystyyn.